Terve! Kanavalla oli kysely, jossa sai äänestää, että lähdenkö Melomaan vai Muuratsalon Suovuorta tutkimaan. Ja Suovuorihan voitti muutamalla äänellä, joten Muuratsalossa olen. Keli on tämmönen keväinen, mutta aika kylmä ja tuulinen. Mutta ihan varmasti tarkenee, jotain 6-7 astetta varmaan lämpötila. Ei mitään, minä pyörällä polokasin tähän ja pyörä saa jäädä tähän lukittuna ja tästä jatkan Velakallion lammelle. Siinä vieressä kohoo Suovuori. Suovuoressa en ole itekään koskaan käynyt. Monta kertaa on ohikulkenut, mutta ei ole tullut koskaan kiivettyä sinne päälle, että minkä näköistä siellä on. Repussa on ruokaa ja retkikeiti, eli kenttäruokailun siinä samalla suorita ja nautiskelen keväisestä luonnosta. Mutta eipä tässä muuta. Minä jätän pyörään tarpeettomat tavarat ja lähdetäänpä liikkeelle. Tässä kahtelen Suovuorta ja onpahan melkoiset kalliot. Tässä on puitten takaa vähän näkyy, niin täytyypä katsoa mistä tuonne ylös pääsee. Siellä on varmaan hienot näkymät, jos vaan jostain onnistu reitin löytämään. Joo, kartasta täytyy vähän katsella, että tuolta takaa puikata. Siitä pitäisi kavuta ylös. Eihän tuo nyt ältsin pahaa ole, mutta vähän tuommoista kiipeämistä. No nyt on varmaan pahin jo kiivetty. Tuossa oli aika jyrkkä tuo, minkä tuli. Joutui ihan puutavasti kiipeämään. Nyt tästä vähän matkaa, niin sitten on tossa koko lailla korkeimmalla kohdalla Suovuoresta. Hienon näköistä kallioa, jäkälää, keloja. Katsotaan minkälaiset maisemat tuolta huipulta avautuu vai avautuuko minkäänlaiset. Siinä oli kevään ensimmäinen kyy. Melkein astuin päälle. Joo, täytyy vähän jalkoihin kateella. Eihän se näissä varsikengissä haittaa tuokka. Vähän kyy puraasiskin, ei se tuosta nahkakengästä läpi pure. Tällähän menee polkukin. Ei näe kyllä kartassa. Oisin mielelläni tullut helpompaa reittiä ylös, mutta no, otetaan kuntoilun kannalta. Päijänne tuolla näkyy. Kontinvuori taitaa olla tuossa vieressä. Tuulen kaatoja on jonkin verran tälle. Mukavan näköistä paikkaa. Täällähän on tulipaikkakin. Tätä ei kyllä kartassa mainita eikä näitä polkuja. Mutta hienon näköistä seutua on. Vaikea pääsy, niin täytyy joskus tuo polku tutkia, että mistä se tulee. Mä varmaan nyt seuraan sitä tonne. Mä luulen, että se menee johonkin tuohon Velakallionlammen lähelle. Sehän on tässä Velakallionlampi tässä Suovuoren alapuolella. Tässä nyt katselen näitä maastoja, kun tilailin itselleni riippumaton. Mulla on ollut joskus reilu 10 vuotta sitten. Tuli vaellettua riippumaton kanssa enemmän, mutta siihen aikaan tarpit ja kaikki oli niin hirveän painavia, niin se oli aika painava paketti se underblanketin kanssa. Niin nyt tilasin semmosen, ei se nyt ole köykäinen tuokaan, 2 kiloa painaa, missä on tarppia, riippumatta ja hyttysverkko, mutta sais vähän tämmöisiin erilaisiin paikkoihin leirissä pystytettyä. Kyllä kai tähän teltan sais, mutta riippumaton saa huomattavasti paljon helpommin. Mutta katsotaan tässä kesän mittaan niitä riippumattoretkiä sitten, että innostunko siitä. Senhän saa sitten myytyä eteenpäin, jos tuntuu, että se ei olekaan oma juttu. Mutta tykkäsin kyllä silloin aikanaan, niin siinä on hyvä nukkua ja se on aika vaivaton pystyttääkin, kun siihen tottuu.
Mutta nyt minä kaivan retkikeittimen esiin ja paistelen ruokaa vähän. Mulla on pari pippuripihviä ja semmoista valmiiksi paistettua riisiä. Pistän paistinpannuun pihvit ja käräytä itselleni eväät. 1 olutkin on mukana, niin on 3 ruokalajia päivällinen. Yes. Aika kova tuuli on. Mutta käännetään pihvi. Tai pihvi. Laitan folioon nuo sitten vetäytymään, kun on paistettu kypsäksi. Paistelen sen riisin tai lämmitä. Valmis riisi ja tämähän on kätevää, tämähän on aika painavaa, mutta tämmöisellä päiväretkillä ei tarvii muuta kuin lämmittää. Karkaamme yli vuorten. Niin lukee tässä tölkissä. Aika kivikkoista ja jyrkkää on tuo polku. Ei ehkä huonojalkaisimmalle ole hyvä, mutta tää polku näköjään tulee tähän ihan Velakalliollamme rantaan. Hyvää tietää. Tästä on hyvä nousta sitten. Tuossa kahtelin tulipaikalta, niin siinä on sen näköistä mehtää, että vois vaikka riippumatolla tulla joku päivä yöpymään siihen. Täällä on aika hiljasta ja rauhallista täällä Muuratsalossa. Noniin, nyt on alas päästy Suovuoresta. Eli tuommoisen kallion vierestä lähtee polku tuonne ylös. Nyt minullakin on tiedossa, että mistä tuonne helpoiten pääsee. Mä menin vähän hölmöä reittiä, kun mä kiipesin se jyrkimmän kohan siitä, mutta semmoista se on, kun ei aina tiedä, että mistä se menee se polku. Siellä on vielä jäätäkin, kato. Pienkimpale. Sen verran varjoinen paikka. Joo, tässä on nyt menossa. Kierrän tän Velakalliolammen vielä, niin tuolta tuonne ja sitten pyörälle. Niin katsotaan minkä näköistä. Joo, tänne kyllä suosittelen käymään, jos retkelle mieli tekee. Niin tuohon pääsee nyt taas linja-autolla tuohon Muuratsaloon. Jyväskylän keskustasta esimerkiksi. Taitaa olla linja 16, mikä tulee tuohon Muuratsaloon. Niin. On hienoa luontoa. Mutta jatketaan käpsimistä, niin päästään pyörällekin joskus. Semmonen oli Suovuori. Tosi hienon näköistä paikkaa. Tuossa justiin takaisinpäin kävellessä mietin, että täytyypä ottaa riippumattomatkaa ja lähtee yöpymään pikimmiten siihen johonkin sinne kallioiden reunalle. Siinä on hyvä killua, kun ei tarvii sitä maasta välittää, että minkälaista siinä on. Teltalla se on aina vähän erilaista tuo retkeily. Mutta hieno paikka, suosittelen käymään. Nyt en tiedä sen polunkin sinne ylös. Se lähtee siitä Lammen rannasta aika lailla
pystyy arvaamaan, että se menee vuoren päälle. Käy ihmeessä kahtomassa, jos täällä päin liikut. Käärmeitä siellä näkyy olevan, että pistä pitkävartiset kengät tai kumisaappaat jalkaan. Ei pure käärme nilikasta. Tämmönen lyhyt video tällä kertaa. Pistä ihmeessä kanava tilaukseen ja pistä yläpeukkua meikäläisen videolle. En mä tiedä, onko sitä mitään hyötyä kellekään, mutta onhan se aina mukavaa, kun ihmiset pistää yläpeukkua. Ja kanavan jäsenyys on mahdollista. Liity sinne tukemaan meikäläisen retkiä, jos siltä tuntuu, mutta mikään pakko ei ole. Mutta minä heitän tavarat pyörään ja lähden polkemaan kotiin päin. Nähdäänpä seuraavassa videossa. Moro!